Fox X. Yes. Mr. Chuffin näyttää pyyhkeellä valo. Ihan sama, vaikka tulis kauhean halo. Tuo tuuri. Suuskanta tilanne. Tarvitko apu? Mulla on pari kurata ja päkillinen laku. Anni, moi. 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 Tässä on kuule tämmöstä kantohommia. Vaan välillä täytyy tehdä vähän röitä tän kaiken eteen. Joo, tosta jep. Pakko teeksi. Ei missään muualtu noin heti. Ai että. Kyllä nyt kelpaa. Jääpä vähän. Moi moi. Ettien että. Mä pitää. Silloin kun me astumme huudutuksia. Huudutuksia. Silloin sen takia. Mä lähden jos... Mono on lavalla! Mennään kanssa! Saatiin hyvä haastatella, itsekin jatkuvassa pelossa. Saaks yhteiskuva? Otetaan. No tää on... Tää on hyvä niukka. Yhteiskuva. Niin, chillisti. Gigille lähes. Gigille lähes, kyllä. No, yhä aika nyrkkäinen matsi jäis menossa. Joo, ei. Äärenavaus. Doremi vasta. Doremi. Joo. Tästä joku pari kuvaa. Joo, no niin. N-Y-T-nyt. Ja vaikka tää on jo aika bängeri. Kiitti, kiitti. No niin, ennen gigiä. Jengi, hyvä gigi. Sano, että housut pysyy jalassa. Oikeesti pitäis kipahtaa housut yhtäkkiä. Älä. En mä usko, kun sulla on noin henkseli. Kohta vetään! Hyvä! Tän hetkeen sanon kyllä kaikkeen. Heitä itteeni täysillä likoon. Sanon kyllä vaikka läpi määrä sikoon. Tartun hetkeen, sanon kyllä kaikkeen. Käyn läpi vaikka joka särä laitteen. Jo purkin kaveriin, katsotaan kaveriin. Huomenna teen taas jotain yltä kaveriin. Jos vain kysyt työn, aika hapa silakkaa. Ja kaikki vallaa! Aika hyvä piipassa! Meillä on kokkaa, meillä on munaa. Meillä on tuomia kun tulaa. Meillä on kokkaa, meillä on munaa. Tehdä mitä halutaan, tarvitse sinua. On sulla kokkaa, vastaan en tämä kyllä saa päivää. Yeah.
sitten teu? Miten tekin näyttää vihreätä valoa? Ihan sama vaikka tulis kauhean haloa. Juoni nostee, huulue kone. Tekin on silmää, vaikka oisin kohta sokee. Kiitti. Ihan sikahdolla. Niin fiilis. Oikeesti nyt on niin fiilis. Lohipizzaa. Kyllä nyt kelpaa. Good morgon! Uusi päivä, uudet kujet. Menossa sitten vähän aamupalalle. Lähdetään liikenteeseen. Oikeesti. Aikunen jaa. Se on laitan nyt sun aeropi tuille. Ai jaa, en mä lähdetä Mikael. Sä oot tos huonokuvaa. Missä ruoka? Laita missä? Sinne kyllä lauta. Olipas hyvää mieriää. Oli kyllä erittäin vaihtavaa. Laitatko meidän ruokaa päivyyn? Nättiä. Hara. Ilona, mitä sulle kuuluu? Hyvää kuuluu. Cool story. Kia, mitä sulle kuuluu? Tosi hyvää. Ollaan tässä nautiskelemassa näistä maisemista. Tosi kaunista. Mahtavaa. Mulla meni ehkä ruoto kurkkuu. Thanks ladies for the cool stories. Thanks Zeus for the nice clip. Mr. Zeuskin näyttää Habaa. Terveisiä äitille. Yes. Kiti. Tavo sisällä. Tuosta. Et sekin kirjoittaa mun sinne kämme. Joo. Tervetuloa, jaa, Kia Kia. Merirosvolaiva. Onko? On. Ihan sairaan hieno. Hyttysmyrkky. Hyi. Joo. Kiitos paljon. Nää on vissiin tosi hyviä. Cool story. Meikkiasiat on kyllä semmosia kivoja ja... Ei oo. Siis on kiva aina jutskata niistä. Siis aivan ihana. Ei oo. Joo, silloin kun muotoilu on mennyt oikein, silloin on niinku mukava k***a. Täällä on tämmönen myrkkyosasto. Niinpä. Hyvä Zeus. Alkoholi on myrkky. On muuta tumeen videolle. My turn. Yes. Kiitos. Chillisti. Mä kyllä yhteiskuva. Joo. Moi. Moi. Mä lopestaan aloitetaan viimeiseen ohjelmanumeroon. Ootis kuullu oikein? Kuinka ne asuu Kiintala? Hei, moikka! Zeus! Nähdään! Lavalle. Mistä Zeuskin näyttää vihreätä valoa? Zeus! Tulemaan 3, 2, 1! Moikka! Zeus! Just a prank, bro! Kiitoksia Tubecon 2019 risteilyn Niko ja Satku. Kiitos Mona, Ilona, Kiia ja Anna-Sofi. Kiitoksia kaikille ja nähdään ensi vuonna uudemman kerran.
Yes. Ja seuraavaksi siirrytään päivän kommenttien pariin. Mr. Chels, oikeesti nämä videot on ihan parhaita. Kiitti bro. Siis. II kommentoi, että 5/5, noi on niin hyviä. 5/5 vai 6/5? Puerco Films, good video, Mr. King Zeus. Thanks bro. Kathyn Vaske kommentoi, että oot kyllä kiva. Kiitti.